No niin, tänään Landfall. me pelailemme tänään Landfall, missä on 18 pelaajaa. Tässä on 21. Hei, onko sulla haipassia siellä ylhäällä? Ei. Onko sulla vainikuoret, missä on 16 pelaajaa? Ei, 18. Oikas. Nää. Itse vain. Ei. Haipas. Onko sulla vainikuoret, missä on 21. Joo, 21. 16 ms. Ja. Joo. Pois. Ja sormus. Kuuluu pieniä ääniä. Tää ei saa haittaa. Ehkä haittaa. Ainakaan meitä. Ei meitä ainakaan. Ei haittaa tuolla. Teitä En mä teistä kyllä katsojista. Aikas ajattelin. No ihan sama. Olkoon solmussa. Älä kysy. Mennään tuohon bluuhun. No, jos mä pääsin vaan pelaa. Ei aina pelaa. Tällä kertaa pelataan purkka suussa teestä. Mäkin otan Tapitsia. Ei, mä oon punaisten paikassa. Run away. Älä pistä sitä kalamisen kaveria siihen eteen. Mitä? Toi pyro on vähän ovea. Mitä se on? Kuolin. Ja haluatko YouTubeen sanoa jotain? Sano jotain YouTubeen. Et sano. Jos pois. Kiva meidän vipu. Niin pilattu. Hei, vedä muu arvion. Tai vedä arvion. Hei, mä oon lehtaamilla. Ja missä kaikki muut on. Hei, sä oot tossa. Onks se toi pesismaalla tyyppi tuolla? Hei, se sä oot. Hei. Don't. Hei! Vedä arvion. Mä oon meillä spawnia rapsussa. Ylhäällä. Olisiko mulla tommosia semmosia? Se. Haulin sylkeä. No, mä lähdin spawnillakin. Joo, mistä tappaa se ulos? Ja miksi? No, mä ihan eri matsis. Kato joo, niin ollaankin. Ihan eri matsissa ollaan. Koska mulla on 9 minuuttia. Sulla on 8 minuuttia. No. Mulla on 8 minuuttia tätä. Tiimit aloitetaan 5 sekunnin kuluttua. Okei. Mikä ne jännä heitto? Se on kyllä mennyt jo 5 sekuntia, mutta ei siinä mitään. Mä oon tää punaisten paksi, joo mä delasin tänne pyroon. I'm on fire! Joku vois... Ei! Vitsin pyro! Pyro! Nättäri. Leptataan. Oota. En mä haluu pyrolla mitään sammutuskirjoitus. Mä haluaisin skoutilla jotain. Left again. Pelaa monipeliä. Palvelimet. Skills. Skills. Ding.
heti ohi. Ha, kansi. Vanguard, missä on 22 pelaajaa. 21. 21 pelaajaa. Snowy Coast 21 samassa 21 pelaajaa. Vanguard, missä on 16. On. Sulla on sellainen. Ota! Missä se on? Uudistaa. Uudistaa. Mitä vitsiä täältä? Mä menen Blue Teamään. Mä oon niinku ättäkki. Tää on vielä. Hei, emme pääse Blue Teamiin. Ei voi mitään. Mä oon joku rakettimestari. Ai saa. En mä pysty liikkuu. Arttu mä vaihdan tiimiin. Ja tuli Redin. Red Team voittaa. Mahtavaa, me voitettiin. Kun mä tulin, ne voitettiin. Paitsi et me ollaan häviä 5-2. Odotetaan seuraavaa. Ja Kristin. No niin. Super O. Arttu moro. Kato mun kirvestä. Ja mä tässä. Arttu, missä saat noita itämiä? Mä tiedän pelaamaan vaan. Kädin. Vedetään hei kunnon poliisipistoolla. Mulla ei pistooli, mulla on heittokirves. Arttu, missä menit? Lagipiikki. Sä lensit äsken. Joo. Miksi toi on OP? Hei. Ho. Mä otan tän, koska tän on OP. Vittu, mä oon just saamassa. Painoin H, jos mä kuolen. Löl. Kyllä. Mä oon spy. Ei koska. Mikä tyyppi mä oon se? Mä oisin... 9. I'm a spy. Mä oon Muhammed. Mä oon Muhammed. Vai on piiloutunut Muhammed? Ai Arttu moro. Se vähän löi sua, mä luulisin. Ja mä ammuin sua. Sä et näytä yhtään. Sulla on jäätävä smoke. Sä vaan vedät Mä sen. näytän niitten. Et sä mulla. Niin, mä näytän niillä. Niin niillä sä näytät. Voisinko mennä kattoo? Ei päällä. Elää. Kuinka voi oikeesti kestää uudelleen syntymistä? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nyt minä synnyn. Hyi. Tämä on jäätävä jump. Luultiin voittamaan just nyt. Hyvin täällä. No juoksetaan. Täällä. Arttu vähän vielä. Arttu. I had spy edelleen. Tää on jäätävä halu. Smoke. Smoke hontos. Stumppoi AI. Nyt mä luettelen YouTubesta jo nimiä. Märäkä. Lakko. Teata. Mun äitis. Mitä? Jes, mä tapaan joku puukolla. Niin ehkä heittopuukolla tuo. En puukolla. Vittu tuolla oli sinisen, mä muistin, että me oltiin sinisen. Ai jaa, kato aina tonne ylös, että onks aika punaisella vai sinisellä.
Spy. No. Jossakin Spy. Liittoudutaan hengenkin. Vois kyllä olla. I'm a spy for 2 joo. Muhammed D. Mä 1. Kill. Muhammed tappoi mut. Täh? Sinä tappoi Muhammed. Se olen minä. Sä oot Muhammed. Niin onkin, kun mä aina on niinku ala-asussa. Missä tiimissä on? Punaisessa charttu. I'm invisible. Look at me, I'm invisible. Olen tää Muhammed. Joo, vaihdan kyllä, mä oon niinku skouppi. Jes, mä tapoin jonkun taas. Se koitti olla meidän kiinni. Kato, mä kaatusin tää. Eli liikaa smokiin. Onko koetaan paitaa? Kynnetään, valmistaudu syntymään nopeuttaan. Liittoudut hengenkin. Hei, kato Arttikurilla, mitä mies? Veti, help me, Jelp. Mä tapoin sen. Melkein tapoin sen. Mutta mä kuolen itse. Sulla on pitää täydet ruokat. Mitä? Se voi. Sanoin, että mä kuolen. Miten mä kuolen? Miten mä pystyn ampumaan mua? Miten se voittaa saa ampumaan? Tiedetään, se on kolmalla. Mä oon taas tehty. Oi. Moscow. Edelleen. Nick Big. Nyt. Niga biga. Puolusta tätä pistettä. Ei mä kiinnosta sun pisteessä. Niin. Maila, meidän Mä lähiväistä. puukasin tätä yhtä tyyppiä 3 kertaa eikä kuollut. Täti ei kuole 3. Joo, toi tyyppi mä puukasin koko ajan. Saari. Vitsi, Se ei vaan kuole. Mä puukasin kuole. tätä heti 3 kertaa. Siinä yksi kävi, mitä sä puukutit. Ei se kuole. Mä löin sitä pesäpallomailua. Ihan sama, mä puukasin sitä 3 kertaa. Sulla on vaikka kuinka rahoja. Mä oon tää Nick. Niga biga. Got him! Mä olen vetää tonne noitten spawnin lähitaisteluun. Ja nyt tonne tuonne. Kuinka se soitit palvelun? En soittanut. Etkö? Tän. Olis se sulla kännykkäs? Olen. No. Ehkä. Kuinka Tuossa on kännykkä 2 on jätkää. sellainen? Täh? Kuinka kännykkä on sellainen? Mitä kännykkä on se? Kuulla tuolla on mä menen ihan hirveästi turkkahukauna käytän minuutti. Mä ammuin ne! Sillä ei edes hänen mitään. Mä tapon kyllä pukotin yhden jätkin, mutta nyt sitä toista ääni. Tuossa nippi. Oh! Mä tapoin Pyron 2. pesäpallomaailmalla. Pyro on aika heikko. Mä puukotin yhden puron. Pyro, moi.
Vitsi kun mä oon koko ajan niin tämmönen Spy on hyvä. Mä tykkään Spysta, koska... Laittais koulu. Mitä mä puukotin tota? Sinut tappoi vaivaihu. Vai. Vitsi vaivaihu. Aiemmin samaa laulua. Nyt mä oon läskitty. Ai heavy. You're the heavy man. I am the service. Oh my gosh. Puukotin. Kes mä tapoisin. Mun pitäis... Soldier. Minäkin näin. Peli. Ei tää ole hyvä tyyppi. I am Ishalili. Se tappoi oman tiimin. Lähemmäs. Go. Joo. Tää kulkee sit jos Spy on OP. Saaks sä tällä Spylla paremman puukon, tiedätkö? Häh? Saaks tällä Spylla uuden puukon tällaisen? Joo. Mä oon 3. Muhammed G. Muhammed. Mä oon tää Muhammedin. ykkösluokan Muhammed. Tappu. Ne ampuu omaa. Kukaan kavereissasi ei ole tällä hetkellä ole pelaamassa TF2? Eipä? Mä oon sun frendi. Lähtä sisään. Saanko mä kato, mene Spyhia, kato mitä mä siitä voi saada. Aspai. Spy. Mistä mä oon? Mä tiedän, mitä sä äsken olit. Uuden kello saa aina, jos saa. Hei, mene tonne päin, kun sulla on 104, mä haluan nähdä sitä, vaikka saada uuden puukon. Joo. Tiedätkö, sulla tulee paljon vaihtaa kattaa. Ne rungaa. Ainakin uuden Levorin. Varmaan vaihtaa. En nyt alkaa. Mä menin. Toi on varmaan, ei no ainakin toi. Joo. Se ei oo uusi. No. Punainen. Siinä ei se ole. Kauppa. Uutta. Uudet. Ses.
Mä ostan tolle Scoutille uuden. Pystyks ostaa? Joo. Oikein rahalla. Oikein, no ikään eikä se on säästellä siinä. Mistä mä näen, kenelle saa? Leskenluoja vois ostaa. Tiimisi vielä, sieltä vielä se saa. Arttu, mä tulen sun perässä. Mun se tappaa ylkäisestä. Got him! Mä tapoin 2 juttuja. Ykkösellä. Ei. Jos mä nyt tänne menisin. Mä oon tappanut 2. Kansteri. Oo. Scoutille sinne. Arttu, selkäsauna. Räätävä. Taas Scouti. Mä en liittautunut. Okei. Rekt. Me otettiin tänne. Onko se vielä mukaan? On. Mä oon täällä kaupassa. Työkalut. Ei. Aseet. Max. Mä en muiskaan niitä jossain. Tää yksi kotiasema takaa. Sitten tulee tää sellaista. Ei vitsi, mä saisin alkuun nyt sieltä. Vartijat. Lol. Se meni piiloon tonne noin. Onko sitä vikaa? Koska päätetään kohta. Otetaan jossain veitessä. Kään niitä ehkä paistaa, koska mä saan sille liittoutua niin hyviä asettaa. Taas koulisten. Me ei pidä taas. Vitsiä. Tää nyt vartija tykkää. Joo. Otas vaikka lopettaa. Tähän. Niin. Nyt sinne. Terve. Moi. Moikka! Moi moi moi!